Mitkä fiilikset takas pelissä? Kiva tästä kotiin lähteä operoon. Mitkä odotukset kaudesta? No kyllä me lähdetään tavoittelemaan sitä nousua tietenkin. Et katsotaan miten jengi hioutuu tuossa yhteen. Mutta kyllä mulla on hyvät fiilikset tässä. Mitä sarjaa katsot tällä hetkellä? En mä katso sarjaa. Pelaatko sänkää aamuisen? Totta kai. Karaoke-bravuri. Ei ainakaan hopeinen kuu. Kokeilin kerran, ei onnistu.